Sika hyvää. Siis pelkkää hyvää oikeastaan. Ihana mennä saareen. Sitten on synttärit, joo, blää, mutta mä en niistä silleen todellakaan välitä, mutta Ulla ja Natali jotenkin, se on niille tärkeetä, niin se on sepö. Onnea! Hurraa! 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 Mene siitä nyt! Mitsi he? Siis sika hyvää. Ja mä tiedä, siis varmaan nyt kaikilla on kaikkea. I'm divorcing Lauri. Really, it's nothing. Mä oon edelleen ihan samassa pisteessä kuin 10 vuotta sitten. Mä en oo tehnyt vittu mitään niitä asioita, mitä mä silloin ajattelin tekeväni. Mut on meillä vielä aikaa. No eikä ole mitään aikaa. Jäätiköt sulaa ja kansainvaellukset alkaa ja massasukupuutta kiihtyy ja... Mä tiedän, jos joku asia on jotenkin moka, koska mä oon mokailu niin vitusti tässä elämässä. Mä tiedän, miten niin oikeesti. Miten oikeesti? Oliko tää tässä sun röökiä?